taas seuraava aamu täällä, niin printtasi, tai siis otti netistä PDF tuosta suomalaista ajokorista englanninkielisen versioon ja sitten printtaan täällä hotelli Respassa se. Niin saa vihdoin se filippiiniläisen ajokortista varmaan hoidettua tässä viikon sisään. Joko täällä Pakongissa tai sitten, eikö Pakolodissa tai sitten tuolla Palavanilla. Ja sitten perus matkahomma eli pyykinpesut tässä ja apteekissa käydetään moottoripyörähuolto. Ja tietenkin kahvia etsitään aina. Tässä on tää mun hotelli. Nuevas Suites. 1400 maksaa yöstä. Tämmönen hiljainen sivukatu, niin ei oo tosi hiljaiset huoneet. Se on hyvä homma ainakin. Eipä tuota yhdestä apteekista, kun kahdestakaan löydy kaikkea mitä tarvii, niin nyt toi tämän verran kasseja mukana. Niin. Tuli tänä Aijalan moolille. Tämmönen Lemon World. Hirveä jano ja kyllä tuo sitruunan juoma on kyllä ilmastoidussa tilassa, niin käy. Kyllä tähän tilanteeseen sopii kyllä. Että. Ja. Tuore puristettua sitruunaa. Olis sen sanoa, että laittaa vähän vähemmän sokeria, kun laittaa kolme tuommoista shottilasia sitä sokerilientä, niin no, täytyy ensi kerralla sanoa sotta. Mä oon reissun päällä tavoitteena, kun saa tehtyä yhden asian aina päivässä näistä to-do-listasta, niin kaikkia lääkkeitä en ole löytänyt, verenpainin lääke lähinnä, mutta neljäs apteekissa ei oota. Nyt mä katson vielä viiennen. Kyllähän se jostakin löytyy tietenkin. Ja sitten laukkua en ole löytänyt, mutta ajokortti sain tulostettua englanniksi. Joopa joo. Kuitenkin jotakin. On se vielä pari tuntia aikaa ennen kuin työt alkaa. Niin. Täällä on vaan kaikki vähän sivistyneempää, kun tumaan saa sen sekaamielskaa. Niin. Aijala on ihan kiva, tosi iso paikka. Se on myös hyvä homma, että tämä yksi tämä reissun tarkoitus on myös, että mä menen uusiin piireihin ja mulla on kokea uutta nähtävää ja pidän itselleni kiireisenä, niin ei tule sitten tintattua niin paljon tätä olutta. Ja nyt on melkein viikko jo ollut ilman oluen oluetta, että kyllähän mä voin jonkun verran juoda, en mä mikään kieltoa päällä, mutta ei pakka käynyt oikeastaan mielessäkään. Ja se ilta se on niin väsynyt, niin menee vaan nukkumaan suoraan kympin jälkeen. Tämmössä pitää vaan pitää itsensä kiireisenä. Tampereen mies ei olekaan tulossa Pakolottiin. Hän lentää suoraan sinne tuolta Dumagedestä Manilan kautta sinne Palavanille. Niin huomenna mulla on ainut asia, mikä täytyy hoitaa, on ajokortti. Ja sitten ilossa yksi yö ja lauantaina todennäköisesti lähtee se lautta. Niin 36 tuntia kulma sinne Puerto Princesaan. En tiedä mitään varmasti, että näkee se ilo-ilossa. Ehkä mun täytyy siellä ottaa pahimmassa tapauksessa vielä viikko ottaa jotakin lauttaa. Saapa näin. Niin, ja miksi on hankkimassa filippiiniläistä ajokorttia? Niin sen takia, koska mä oon ollut pitkään filippiineillä ja lain mukaan mulla pitäisi olla se jo. Mulla on suomalainen ajokortti ja kansainvälinen ajokortti, mutta ne ei riitä. Niin, jos sattuu joku onnettomuus, niin sitten saattaa alkaa syyttää mua jostakin. Mutta mulla on tämmönen salainen kikka, joka ei ole kylläkään laillinen, mutta jos on mennyt läpi, jos on kysytty pari kertaa, niin mulla on tämmönen niinkö feikki boardin päässä lentokoneessa. Lentokoneeseen tämmönen feikki lentolippu, throwaway ticket, niin mä teen tää 3 kuukauden välein ja sitten jos joku pysäyttää, niin mä näen sen ja suomalaisen ajokortin. Niin. Yleensä vaan riittää, että näyttää suomalaisen ajokortin, ei kukaan ala upeere, eikä ne tientä sääntöjä yleensäkään, mutta joskus tietää, niin sitten on mennyt läpi ainakin kahdesti se netissä saatu feikkilippu. Tämmöisiä kikkakolomusia rajamailta. Siinäkö sais upgradeattua kamaa tommoseksi. Ja sitten löytyy muita malleja. Tuo pikkunen olisi paras, mutta oho. Valtava, mikä ihmemerkki tuo.
Inspire One. Just. Kitaraliike. Se ei ole ihan just se festivaali alko, mutta se ei vielä ne päätapahtumat ei vielä alkanut. Eipä sitä lääkittelyä mistään nyt. Täälläkin oli ei oota. Täällä on hyvä, kun tulee liikuttua ihan niinkö huomaamatta asioita hoitaessa. Yrittäessä hoitaa asioita, niin no, joskus kestää vähän kauemmin tämmöisessä kehittyä samassa asioiden hoitaminen. Käyt sä puistossa hetki hengaamassa ennen kuin pitää mennä sitten kahvin kautta tonne kämpille, hotelliin. Onpa miellyttävä puisto. City of Smiles, Pakolotti. Oho.